Tulepas kerran sinä tämä video, kun minä osaan. Eikö sanottu? Sano niin jotakin. Jännittääkö sua tuo kamera? Vähän taitaa suakin jännittää. No. Minä menen ainakin nyt ruokkimaan noita kanoja, jotka on näköjään karannut itsestään tuonne ulos. Mikistä en tiedä, miten tästä kuuluu, kun tiputin sen äsken tonne kanojen ruokasankkaan. Se kerkesi olla uusi niin 3 minuuttia. Mutta kokeillaan. Kuuluuko tästä mitään? Jos ei kuulu, niin sitten kuuluu. Ei tuo koira, niin tuonne se jäi. Tule nyt! Taitaa vähän sitä jännittää kamera. Täällähän meillä näitä on. Ui. 1, 2 ja jossakin loput. Eikä tule sieltä. No niin, eipä nyt ahnehita. Siitä. Ja kukkokin. Hyvin mahtuu vielä. Ei joutunut dietille. Katsotaanko munia. No. Ei mitään. Käydään kahtomassa tuolta pihatosta. Kauhan mukaan tosta. Tule nykkara! Hän aistii selvästi kameran läsnäolon ja ei halua olla lähellä. Tässä on Ankkalan uusi vanha asumus, joka tulee tonne Ankkalamalle. Näkisitteköhän te mitään sinne sisälle? Eipä sinne mitään näe. No. Näette sitten kun tuutte tänne tai seuraavalta videostilta. Tää on Ankolle vähän, Ankolle kun kanoille, niin munimisrehua. Tämmöstä. Näin. No nytkö sinä uskalsit, kun kuulit, että ruoka rahisi? Onks tällä henki pois? Tää on tämmönen vanha hevostalli meille. Täällä on meillä tämmönen automaatti. Tähän voi sitten. Tästä voi kanat itse ruokailla. Siellä on kauraa. Mitä evästää? Onko täällä mun tekemässä hotellissa? Voi että onko? Ja kuinka paljon? Onko täällä? Onko siellä joku? On siellä yksi muna. Heti leivillä. Ja täällä. Ja siellä. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7 munna. Good job. Heti ne sieltä sinkoaa sitten takaisin sisälle, kun kuulevat, että minä tuun täältä. No niin. Kerätäänpäs munat pois, niin eivät syö niitä. Niin. Ja se aitaa tuo. Niin.
Ei ollut sanottavia vieläkään. On puhtaita munia. Melkein kuin konnaista. Ja sieltä. Tämä on ihan lämmin. Melko tuore. Otatko tyypit? Hai, otanko? No niin, kiva kun nuolasit. Tuli hyvä aromi siihen sitten. Kiitos. Tulipa nyt sinne joku heinäkin sitten. Kahtokaa nyt. Prison break. Minä unohin oven auki ja täällä nämä nyt viilet. No niin, ja takaisin. Takaisin. Onneksi menevät aika hyvästi. Et se sinäkään kyllä kummonen vahtikoira oo. Niin, olisiko jotakin sanottavia nyt? Pikkusen oot kiusautuneen näköinen. Mitäs tuolla nyt tapahtuu? No niin, täälläkin on joku ongelma nyt jo menossa. Oi. Niin, nyt on pari kertaa tiputettu tämä astia ja levätetty vedet, niin, ja kanat karannut, niin on saatu se täyteen. Viempäs kanoille. Äläpä sinä syön niitä täydennysrehuja. Ei kommentti. No. Tämä se ei onnistu yhdelläkään. Onnistusko? No ei. Nyt on kanoille. Au. Vettä. Tehkähän paljon munia. Vielä ei voi päästää nuitakaan pihalle, kun kanojen kiinnipito aika. Vielä tämän kuun. Sitten saavat mennä pihalle tepsuttelemaan. Karakin päätti ruveta nauttimaan keväästä. Ai ja mikä voltti. Töngä. Ai kun mä nautin. Tuosta onkin sitten kiva mennä puhtaa sillakaan noin. Niin, vai mitä? Ai että. Ja sit sinne. Yes. Otahan kaikki punkit sieltä oikein. Sitten on oikein mukava. Aha. Nyt meni käsijarru päälle. Ja kukahan tässä on mennyt? Enpä tiedä, kukahan ois. En tiedä, onkohan ne nuokkaan ihan fiksumpia elukoita. No niin, nyt kun on tuotantoeläimet hoidettu, niin hoidetaanpas nuo villimallieläimet. Eli ohraa sorsille ja hernettä kyyhkyille. On kevät ruokinta siis mulla menossa ja musta heruukkakin alkas olla aika hyvin jo leheessä. Elokuusta päästään sitten poimimaan. Noin ja tuosta pykälä sili. Entä nyt? Sano nyt. Ei mitään. On se vähän sananen kaveri. Se on auki, niin täällä mulla on, mä oon paikalliselta tilalliselta käynyt
8,5 kiloa ohroa ja hernettä. Ja pelkästään noille, aika lailla pelkästään noille villielukoille, niin sanotusti. Kyllä tuosta varmaan tuosta hernestä menee omillekin ankoille jonkun verran. Ne nyt alkaa olla sen ikäisiä, että ne ei varmaan tukeudu siihen. Mutta joo, nyt latjataan nuihin, käänny nuihin, ohraa ja näin. Oi, nää on täynnä. Tuo ei varmasti onnistunut, mutta onpahan kumminkin. Herneitä en vielä vie tänään. Laitan sinne vettä ja suolaa, niin ne turpoaa ja ei haittalinnut syö noita herneitä, mutta ohralle en tee mitään. Se menee pohjaruokintana suurimmaksi osaksi muutenkin, niin muut linnut ei saa niitä kuin sorsat ja muut vesilintueläimet. Joko nyt? Joo, ei mitään ollut sanottu. No niin, otetaan tuosta pytyt kantoon. Eipä tämä onnistu yhdellä. Noin. No niin, hyvä homma. Joo, palautapa hetken päästä. Niin, nyt on herneet kerätty tuossa lattialta. Niin nakataanpas nyt on kinkäpin lavalle ja no ohrat ja sit sen jälkeen niin herneet likkoamaan. Hypätäänpäs tuohon kosteikkoalueelle. Se on kyllä tossa lähellä. Joo, ja aurinkolasit lähti. Kara tulee ihan kävelypatikassa tai juoksupatikassa, kun sinne ei oo kyllä matkaa. Minä on niin laskakoneen mesti. Minä en jaksa kävellä. Tulluuko? Ei tullut eilenkin. Sitten ei muuta kuin hanaa. Varmaan kaikki tuolla pitkin poikin. Katsotaanpa onko täällä kettä. Nyt ollaan lähellä. Hiivitään. Pistetään hiivitä vai? No. Tuo möly tuossa kiinni. Ne on kyllä vaan illalla yleensä ollut tässä. Ihan onhan siellä. 1, 2. Ei näkyykö? No kohta näkyy kun ne lähti. Anteeksi kun minä tätä häiriä, mutta minä tosin teille ruokaa. Se meni piiloon tuolla olevinnan piilossa. Tuolta lähti 1. Tuo on tuolla olevinnan piilossa. Uiskentelu. Herrasmalli. Eipä lähe. Siinä meni olevinnan piilo. Ei nyt hiivintävaihe auttanut. No. Ja voin sanoa, että ei ollut koira miksikään. Vaikka onkin ihan hyvä vesilintukoira, mutta tätä on rauhoitusaika, niin ei saa touhuta. Olisiko tällä kyyhkyaukolla kettä? Tässä on tämä kyyhkyruukinta mulle ihan vieressä. Kanahaukka tietysti lenteli tuossa äsken. Niin ei varmasti. Hirveä hurina täältä kyllä käy koko ajan. Että tuo oli joku trooppinen lintu. Ei taida olla kyyhkys. Onhan tuolla. Kuinka monta? Daltonin veljekset. Kertaa 3. Missä ne on? Tuolla koivussa. Ettepä niin näe. No tuolla on kummin. Tuolla istuvatko kanat orrella. No, antahan niitä olla. Jospa ne ootteloo sitä ruokaa, mitä mun pitäisi tuoda niille. Hyvin tämä on toiminut tämä ruokinta täällä, kun tämä viime talvena hakattiin tämä aukia ja sitten heti aloitin keväällä ruokinnan tuohon. Eikä ole ikinä ruokittu meillä. Eikä en tiedä, että olisi tässä lähimmällä kellään ruokintoja. Niin kevät ruokin rajuusti, niin pysähtyvät. Ja lintuja oli varmaan semmonen 100-päinen karja.
Eli aluksi kävi 3 lintua pitkään ja sitten poikasia tuli paljon ruokinnan ansiosta. Niin hyvillissä. Tästä näkyy hienosti pielinen, jos tästä näkyy tästä kamerasta jotakin. Se minun käännyntäpaikalla. On komiata. Rase vai hei? Ei mennään, oi perkule. No. Mitenkä se nyt haluaa tonne ojaan puolelle? Käänny perkele. Vähän joositus natis. 2 suoraan. Mennään kovasti. Ui. Tähänkin varmaan pitää tehdä ruokinta vielä joskus. Ruokitaan nyt yhdelle aukolle, kun ei meitä ole täällä pyytämässä kuin pari henkilöä. Aloituksessa vähän enemmän. Ehkä. Jos onnistuu. Jos ei kanahaukka syö kaikkia meidän poikasi. Pirullisia. Pirullinen otuus on se. Eikä tästä näe edes mitään, kun täällä päästään argonin vasta. Isköhän nyt noita kyyhkyjä? Kyllä nää sitkeästi töröttää tuolla. Nyt. Ei niitä näe. Ei varmasti. Tuolla näkyy tuolla oikeassa yläkulmassa. Pikkusen kun ne tuolla orrella. No joo. Antahan niitä olla. Työjelemässä siellä. Samalla saadaan tuolle luppakorvalle liikuntaa. Nyt joutuu lähtemään. Mene perkele. 1 sili. Ei näytä kameralla tietysti miltä, onhan tässä tämmönen pieni offroad-tunnelma. Siellä se sorsa seisso. Tuolla saaressa. Ettepä te näe. Ei teidän kaikkea tarvitse nähdäkään tietysti. Nyt se lähti. Kerkiskö sitä kuvata? Pikku vilaus. Eipä mitään. Karavan katsot. Joo. Mitähän nyt tapahtuu? No joo. Nyt kun on päästy tähän kosteikkoalueelle, niin on hiiren hiljaa. Eikä edes kaatunut mitään. Success! Sorsat lähti jo, niin ei oo sen väliksi. Pienihän tämä on tämä minun kosteikko, mutta silloin tehtävä mikä annettu. Tämmönen. Ui. Pikkusen karun näköinen, kun tänä keväänä laajensin tämän toisen puoliskon tähän. Vielähän tossa on jonnin verran jyväsiä. Tahajätin tämmösen kivan saaren. Ne voi siinä sitten leikkiä olevansa vaikka kanariffalla. Ja voin luvata, että haisee pahalle tämä vesi. Ja Reolinkki tuolta ilmoittaa, että persona detected. Mutta se on kyllä ihan oikeesti. Nyt otetaan, näkyykö tästä mitään ohroa. Ja tuon. Voin sanoa, että en yleensä tee tälle, mutta nakkaan ihan sankolo. Nyt on vähän hankala, kun ei ole kuin 1 käsi. Mitä se, elää sinä nyt kuseeksi? Mitähän tässä käy? Lentäköhän tämä camera tonne? Sitähän tuohonkin vähäsen. Tuohon vähäsen. Minkkiloukku pitää sit tuoda tähän tuolta näitä hommista. Tämmönen on tämä. Tässä on tämmönen koko ajan valava live-kuva tuottava Reolinkki. Varmasti monelle tuttu juttu. Otan tuohon pikkusen. Sitten voi olla tuon pikkusen. Mitähän minä tekisin tämä, että tässä ei käy vahi inko. Ottekohan te mitenkä siinä? No, paskako tuolla väliin. Hop! Noin. On tuotantoeläimet ruokittu. Villieläimet ruokittu. Seuraavaksi pyörähetään tonne kyyhkyjen
ruoan tekoon ja varmaan omillekin ankoloille lyövään vähän herneitä likkoomaan. Saa nekin vähän maistella sitä ja saavat siitä tarvitsemiensia. Maisempia vittu. Saavat aineet. Varmasti saa aineita kaiken maan aineita. Kyyhkykojutkin on näköjään pysynyt ehjänä. Pikkusen kuuluu hurina. Mennään! Karaa saa juosta. Minä en. Nuin se lähti. Kyllä se kirnas on. Katsotaanpa miten tässä käy. Reverse entrylle. Jonkun kylyykkä. Ei täällä oikeesti muita asu kuin minä. Noin. Töyrätetään tonne pihamaalle ja sitten aloitamme kyyhkyn ruokinnan teon. Tai onhan se tehty. No joo, kumminkin. Hei.